Sirkuksen leijona karkuteillä. Oili ja Aapo kävelivät tietä pitkin kotiin iltapalalle. He tykkäsivät potkia palloa isolla jalkapalloareenalla parhaiden ystäviensä Ailin ja Paavon kanssa. Kuten Oili ja Aapo, hekin ovat sisarukset. Iltapalan jälkeen Oili ja Aapo kömpivät lämpimien peittojen alle nukkumaan. Äiti tuli antamaan hyvän yön suukot molemmille. He saapuivat Höyhen saarille. Seuraavana aamuna Oili ja Aapo nousivat, pukivat, söivät ja juoksivat ulos potkimaan palloa. Moi Aili, moi Paavo, huusi Aapo. Aili ja Paavo juoksivat heitä vastaan hiekkatietä pitkin ison punaisen talon pihalta. Kaverukset jatkoivat kävelyä jalkapallokentälle. Mutta siellä oli jo jotain. Kymmeniä ihmisiä, rekkoja, häkkejä ja muuta. Keskellä kaikkia oli korkeita tolppia ja iso kangas. Onko tuo sirkus? Aili huusi. Mennään katsomaan, Oili vastasi. He juoksivat pullean miehen luokse, jolla oli iso musta hattu. Moi tenavat, tämä on varattu. Menkäähän tiehenne, mies sanoi. Haluamme potkia palloa, sanoi Paavo. Tähän tulee sirkus. Ette voi potkia palloa tässä. Menkäähän nyt kakarat, hus. Mies huusi, mutta lapset vain tuijottivat pulleaa miestä. Selvä sitten. Mutta miksi sulla on noin iso maha? Aapo yritti härnätä. Se vähän onnistuikin, koska miehen tuuheat mustat viikset alkoivat liikkua ja naama punehtua. Nyt pois, tai soitan poliisit, mies karjaisi. Lapset lähtivät alakuloisina pois, mutta yhtäkkiä he kuulivat hirveän karjaisun. He kääntyivät katsomaan ja näkivät miehen voivottelemassa yhden häkin vieressä. Häkki ammotti tyhjyyttään, ja sen ovi oli auki. Häkissä oli kyltti, jossa luki Leea leijona. Leijona oli ilmeisesti karannut. Kakarat, mies huusi raivoissaan. Olette päästäneet Leea leijonan vapaaksi. Tämä kyllä kostetaan. Mies raivosi ja polki maata. Lapset vilkuilivat toisiaan. Oili huusi. Me ei olla koskettukaan sinun leijonaan, mutta mies ei ottanut sitä kuuleviin korviinsa. Lähdetäänkö etsimään sitä Leaa, ehdotti Aili. No ei, minä en palvele sitä miestä, Aapo tiuskasi. No mieti, jos se tulee yöllä syömään sun hiukset, sanoi Aili. Tai pyllyn, Paavo hihitti. No hyvä on, kukaan ei saa syödä mun hiuksia, tai pyllyä, Aapo nauroi. He hiipivät jalkapalloareenan reunaa pitkin Lean häkin vierestä. Miestä ei näkynyt, eikä muitakaan työntekijöitä. Katsokaa, tassun jälkiä, Oili hoksasi. Maassa oli isoja tassun jälkiä, jotka johtivat kuusimetsään areenan vieressä. He alkoivat seurata jälkiä syvälle metsään. Yhtäkkiä jäljet loppuivat. He katsoivat ylös, että jos Leea olisi hypännyt puuhun, mutta ei näkynyt mitään puissa. He jatkoivat kävelemistä suoraan, kunnes he näkivät lisää jälkiä. He seurasivat sitä vielä muutama 100 metriä. Metsä alkoi harventua ja kylä tuli vastaan. Kauppoja, partureita, elokuvateattereita ja lihakauppa. He kiersivät kaikki kaupat ja liikkeet, vaikka uskoivat, ettei niissä ollut mitään. Lihakauppa näytti kummallisen sotkuiselta. Aapo avasi oven ja kuuli ihmisten kiljumista ja ryminää. Leea, huusi Aili. He näkivät vilaukselta Lean rymistelevän juoksevan lihakauppiaan perässä, sillä hänellä oli iso lihakimpale kädessään. Viimein kauppias pudotti lihapalan ja Leea sieppasi sen suuhunsa ja alkoi mutustaa. Miten me saamme sen takaisin häkkiin, Oili kysyi.
Minä keksin, sanoi Aapo. Aapo käveli tiskille ja pyysi kaupan isoimman lihakimpaleen. Myyjä ojensi sen vapisten ja sanoi, saatte ilmaiseksi, jos häädätte pedon pois. Aapo käveli iso kimpale kädessään muiden luokse. He odottivat, että Lea oli syönyt kauppiaan tiputtaman lihan. Kun se oli sen syönyt, se vilkuili ympärilleen ja huomasi ison kimpaleen. Lea lipaisi huuliaan ja asteli Aapoa kohti. Aapo lähti kävelemään liikkeestä ja asteli kohti metsää. Lea seurasi kävellen. Pian he olivat metsässä ja kaikki sujui hyvin. Kunnes he tavoittivat metsän reunan ja jalkapalloeräinnän, he näkivät 2 poliisiautoa sekä poliisit. Mies oli juuri kertomassa poliiseille Leasta, kunnes hän näki seuruen metsän reunalla. Hänen huulilleen nousi hymy. Hän juoksi heitä päin ja halasi Leaa, joka tuijotti lihapalaa. Suurkiitos teille! Miten voisin tarpeeksi kiittää? Voi Lea, missä hän oli? Tuolla metsän takana, lihakaupassa, Paavo sanoi. Kiitokseksi saatte kaikki ilmaiset liput illan sirkusesitykseen, mies sanoi jo nauraen helpotuksesta. Joo, meitä ei näköjään tarvita täällä, sanoi yksi poliisi. Voi, mitä salapoliiseja, toinen poliisi sanoi ja iski lapsille silmää. Poliisit lähtivät takaisin autolleen ja mies talutti Lea-leijonan takaisin häkkiin. Lapset lähtivät hymyssä suin kävelemään kohti kotejaan ja valmistautumaan illan esitykseen. Sen pituinen se.